jälleen hänen autotakin höyryämään siihen malliin. Tätä kuskillakin ollaan vähän lämmässä pinnassa. Ruori joutuu odottamaan kyllä todella kauan voinut pätkälle päätyä. Ei lähtenyt kaputtumaan tuolta pomppaavalta Nipanalla. Taas se piilaa ja sieltä tipahtaa jälleen alas. Ja eikö se mennä niinku tosta ylös? Sitten tosta ei sit tule nyt siellä tuntuu, että alkaa Thunderbolt vähän römisemäänkin. Onko siellä hieman lämpöongelmia vai onko tuo vaan, että siellä joku... Ei ainakaan huolehtia automyylyä. Älä Mersu. Vaan vähän paikkusäiliöstä vähän pahan paikkaa huurua. Kyllä sieltä Ruoron tekee ratkaisunsa. Ja hänen tämä Suomen kilpailu on sitten näistä osin tässä. Ja löytäneen Tommi. Nyt varmaan kannattaa se toimivan tarkistaa, että on ok. Sammutellaan ja moottorikin näin nyt todennäköisesti kannattaa kääntää se rauha vaan pyörilleen ja Suomi sitten tarkkailee ja ajelee hänetin varalla pois. Siitä tuskin kannattaa sieltä lähteä enempää minailemaan yhtään mihinkään. Laskisen Miikka tuon auton rakentaja tuolla hiikkuu ja mallin, että todellakin Jaa-Löytinen ja nostaa kädet ylös, jos tarkoittaa sitä, että mies on kuunnassa ja tuskin tuolla autollekaan juurikaan yhtään mitään tapahtuu ja vain kisaloppu siihen ja varmastikin tuo kolmas paikkakin katsoo. Varokaa siinä alapuolella, että ei pyöräillä autonikkaan. Näin, sinne saatiin hieman puhalla vähän mikä osin. Ja lopettaa tuolla pisteet tuonne ensimmäisen puolelle. Ei tuskaakaan. Arne ei turhaan kiertele, siinä vaan suoraan liposta ylitse. Voi olla ainakaan siitä nyt kaadista. Siellä on Magne Rivsaa. Aivan muille. Uudestaan, kunhan ei ole rajan ulkoa. Se jämähtää tohon vähän matkan päälle. Siellä Magne poistuu sinne Pälkäneen lipattaa se toistaiseksi ja lopullisesti kääntää myöskin hassun kulman tossa ja kun näkee tuon portin, niin tajuaa, että nyt on kääntänyt jotain. Nyt mennään kaverille
sormia tuonne ja tänne ja sinne, mihinkään. Sen jälkeen ollaan mitä mieltä, että pieniä tapamerkkejä. Kohdisen kaveria sen ylhäällä ja sieltä puolella enää itseään kun laulaa ja kivasti katsotaan miten tämä loppupuolella sitten lähtee rullaamaan. So, unofficial results to Modern Art Limited class. Winner of today, Arne Johannesen, point 2009. Second is Mikael Jonsen, Pegasus, point 1631, eli 1631. And third position, arvatkaa kuva, Tommi Löytynoja, 1506. Ja haatellaan ja aina tuohon puoleen väliin mitään probleemia. Mielestäni kuitenkin tuon portin, onko ne takarenkaat ylitse siitä portin, en ole aivan varma, mutta tuosta se ei kuitenkaan varmastikaan enää lähde nousemaan. Ate varmasti ottaa auton mieluummin ehjän alas. Nyt se on tulessa, palomiehet sinne paikalle katsomaan, että mikä siellä
Lieskat lyö, se on myynnissä se auto. Pelastakaa Save the Willy. Hiekkaa tuli ainakin nopeasti kylkeen. Oliko siellä vaan laasikuitu vai öljykö siellä paloi? Mikä siellä on? Ilmun aikaa tai pelata sinä, että tuo päällä perätrussi ottaa vastiin. Ei joku äskenkään siinä vaiheessa, kun otetaan se toinen pakki, niin siinä vaiheessa homma alkaa olla sitten siinä ja nyt taisi tuki jälleen saapua sinne rinteeseen. Vaikka en ole varma. Hän on startussa Rosin autolla pihalla väliin. Turvahenkilökunnalle kiinni ja myöskin pihalla väri näyttää siellä, että minkälainen on Formula Offroad-auton pohjapanssarin muoto. Kyllähän alkaa tapahtumaan tällä viimeisellä pätkällä, on nämä aikamoisia show-pieniä nämä täällä. Voittanut poppimestaruuden aikaisemmin tosin kokonaan toisen. Vihreät liput ylhäällä ja Jare matkaa. Ja puoleen väliin todella nätisti. Jare mukana Mauricio 4x4 maailmanlehti. Veijo Maurio korjaamo, Castron ja K. Salosen auto korjaamo. Jare ottaa varmastikin tuolta renkaan tuohon penkalle ja hei, mitähän siellä nyt sitten tapahtui? Kävin portin ylitse, niin siitä yltäsin sitten porttilinja alaspäin ja se tarkoittaa sitä, että Jare saa tuon ylimmäisen portin pisteen määrän, mutta jää ihan nuo viimeiset tarvittavat 10 pisteet saamatta. Nyt sitten jännitetäänkin, että miten tässä käy, että miten nämä kaksi viimeistä autoa Roger Fossen ja Matt Strogilla puolustaa vähän reikä ilmaan, eli jälkaa ja puhjaa tonne ulkomoottoriin. Timotradioihin ja antaa yleisö totta kai aplodin. Jare Salonen ja Ville Rauto. Roger Fossen. Puolen väliin asti ratan todella näyttävästi. Kuuntelisin kun perinteinen rata. Roger Fossenia, mutta tuleeko tuo portti silloin kun se on otettu
tuolla puoleen väliin autoa. En tiedä tarkalleen sääntöjä, mutta se selviää. Esityksen kuluttua nähdään pisteet tuolta ylhäältä. 250 pistettä, joten ei tule täysiä. Hyvä yleisö. Viimeinen autosanalla eikä ratkaistaan kilpailun voittajaa. Aika paljon helpompi. Katsotaan tuolta vielä ylhäältä, varmistetaan, että oliko se täynnä 350 pistettä. Kyllä, näin se on, ja se tarkoittaa sitä, että Tietysti Josseen menee omaan